voit ottaa tuolta pannan alta kiinni ja irrottaa hihnan. Tässä lelu. Päästä sylvi irti. Perät pari kertaa maata pitkin ja heitä mulle. Ja kutsu vaan. Voit käydä hakea maanleluja koira sieltä. Ja voidaan ottaa siitä sama homma, eli 2 kertaa maata pitkin. Ja sitten välillä vaan. Käy hakemassa maanleluja koira sieltä. Pannan alta. Voit antaa lelun myös sille. Ilman lelu. Voit myös käskeä koiran siihen paikalle ja käydä vaan ottamassa. Ei vielä, vaan käy vaan siihen paikalle ja päästä koira irti. No niin, sit voit kytkeä koiran. Askel irti. Hieno Tyli, hyvä täällä, tule. Hieno. Hyvä, täällä. Ohi meni. Ohi meni. Odota. Ei ruveta riemumaan. Odota. Odota. Paikka. Tule.
Hieno tyttö. Joo, hieno tyttö. Hyvä, hieno tyttö. Hyvä, hieno. Moi. Voitko tulla tänne? Sitten ohituksia. Menette haalarin tältä puolelta. Käytte tuolla partiolla kääntymässä. Ja tuutte taas haalarin toista puolta. Kiertää puun Joo, kyllä. Jos se rupees kiertää sen toiselta vähän eri kohtaa kuin sinne, niin sitten vaan tiputa hihnän ja voit mennä toiselta pois. Sen takia, ettei tulisi sitä tykästä. Voit tiputtaa sen. Joo. Tämä vielä. Selvitetty ja sitten kohti räminää. Mene puoleen väliin kohti laitetta. Mene aivan laitteen viereen, siihen kuitenkaan koskematta. Ryykisti, pidä katse laitteessa, tuttu koiraa. Noi, kehu koiraa. Semmosia rauhallisia silityksiä selkää. Noin, hyvä juttu. Sit voit ottaa sylvin sieltä matkaa ja tuukaa tänne. Nyt me tehdään tässäkin niitä ohituksia. Sun reitti kulkee tätä punaista viivaa pitkin. Käytte tuolla partiolla kääntymässä ja sit taas punaista viivaa. Koira pitkässä hihnassa ja tässä alussa ne lähtee vasemmalle. Sen jälkeen saa valita reitti. Kapa hyvä. Kapa. Ja sit vielä sama uudestaan. Olkaapa hyvä. Joo, ota. Ota vaan siihen. Ei tarvi mitään käskyjä antaa, mutta voit vaan ohjata siihen vasemmalle puolelle sen lähdön.
käydä vielä tänne ja voin tuoda tuon velun. Elikkäs tosiaan seuraavana ne laukaukset. Ensin leikkiessä. Ja leikitä silleen, että sun oma selkä on tonne grillin majaan päin. Ja niin, että sylvin nokka on pussiin semmoisesta. Käännetään leikkiä ja koko ajan tulisi liikettä. Ja voitte tulla pikkasen tänne päin. Ja siinä vaikka. Nyt vaan liikettä. Noin, sit voidaan kytkeä koira. Joo, nyt saa aika. Odo. Istu. Maahan. Sylvi maahan. Täällä. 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 Pitää vetää kiinni. Täällä. Täällä. Sylvi, ja nyt on 2 minuuttia aikaa saada koira. Täällä. Täällä. Sylvi. Yle. Yle. Istu. Täällä. Sylvi. Sylvi. Istu. Istu. Mitäs jos sä esität, että sä kaivat sieltä taskusta sen navikin? Mikä tää? Tää. Hyvä. Istu. Odo. No mistä sä Ei tuu mieleen. Tää periaatteessa pitäisi laittaa sun paidan alle, mutta Aika itselle joo, mä ajattelin, että tää ei oo nyt niin tän lelun perään kuitenkaan, että mä voin laittaa tän. Elikkäs sit sama homma, tulee 2 laukausta, kun nyt pilvi on kytkettynä. Ja tosiaan tulee tuolta grillimajan suunnasta, niin kohta matka sen grilliin. Nyt vois vähän matkaa kävellä tonne suuntaan. Ympäri. Kävelen vielä vähän kohti. Ja siihen vei. Ja kävelkää vielä vähän kohti laukausta. Noin, kiitos. Oliko yllätyksiä? No ei oikeastaan, että sijoituskoirahan tää on niin arkea tän kanssa elän, niin silleen ei ollut niin isoja odotuksiakaan. Noniin. Eli kontaktiotto, kun saatut vieraan ihmisen luokse, niin koira käy kattoon sen vieraan ihmisen. Tosin se ei heti mene, että se vähän vaatii siinä sillä, että, mutta kuitenkin niin kuin hyväksyy sen vieraan ihmisen. Sitten kun se lähtee viemään sitä, niin sittenhän se ei ole enää halukas lähteä sinne mukaan. Että se lähtee niin kuin vähän matkaa, mutta sitten se lyö liinat kiinni. Sitten kun käsitellään, niin sitten antaa käsitellä hienosti itsensä, ei ole mitään ongelmaa. Leikkihalu alussa lopussa katsotaan, niin ihan ensimmäisessä leikissähän se ei ollut ihan kauhean innokas siihen lähteen, mutta sitten kun lelu lenti, niin se kävi haistaan. Mutta sittenhän se toinen leikki oli jo vähän, että se innostui siitä. Niin. Mutta sitten tuo lopussa kun katsotaan, niin se oli aika samankaltainen kuin se ihan se ensimmäinen leikki. Mutta samalla lailla joka kerta kävi haistaan sen lelun. Sitten kun testiohjaaja houkuttelee, että katsottaisiin toi puruote ja taisteluhalu, niin siihen se ei nyt lähtenyt mukaan. Että se kyllä näki sen ja oli sillä vähän, että sitä omaa juttua siinä touhuili. Ja taka-ajossa vähän sama. Ei lähde sinne perään ekalla kerralla, mutta sitten toisella kerralla se lähti. Että se lähti vähän sillä vaimeesti, että se ei lähtenyt heti sillä täysillä juokseen sinne. Että lähti sillä, että se kiihdytti sinne ja kävi haistamassa sitten sen taka-ajo vieheen. Sitten kun saat sen 4 minuuttia siinä, 4 minuuttia, 3 minuuttia paikoillas, niin 4 menee sen takia, kun siinä oli sen verran sitä puuhastelua, että vaikka se oli niin kuin osan aikaa istu siinä, mutta siinä oli kuitenkin kakkaamista ja pyörimistä ja
heinänsyöntiä ja kaikkea mahdollista, että siinä oli sitä alussa sitä aktiviteettia enemmän kuin yksittäiset toiminnot. Etäleikissä näkee etäleikkiän. Ei ole oikein kauhean kiinnostunut siitä, kattelee kaikkea muuta siinä. Ja sitten kun sä päästät irti, niin näyttää hetken, että se menee sinne, mutta ei mene niinku kontaktiin sinne sen etäleikkiän kanssa, niin ei nähdä noita loppuja, noita uteliaisuutta, eikä leikkihalua, eikä yhteistyötä. Haalarilla ääniherkkyydessä samanlainen reaktio, näkee mitä tapahtuu, mutta sitten tekee pienen väistöliikkeen. Sitten se tarvii sulta jonkun verran apuja, että sä meet sinne lähemmäksi sillaisen protokollan mukaan ja sitten kun sä oot siinä ja sä kerrot sille, että hei tuu kattoo, niin sittenhän se tulee sen aikarajan puitteissa katsomaan, että ne on kakkosessa. Sitten kun lähdet ohituksia, niin katsotaan sillä lailla, että on niinku pelkoreaktio kiinnostusta. Kiinnostusta siellä ei ole sitten enää sitä kohtaan, mutta siellä on ihan selkeästi semmoista pientä varovaisuutta muutamalla kerralla, kun teette niitä ohituksia. Niin täällä on kakkoset molemmissa sekä haalarilla että ääniherkkyydessä. Sitten aaveilla ei oo. Siinä tulee vähän sitä, että se vähän vöhkii ja tuhkuu siinä, mutta sellaista aggressiivisuutta, että se niinku yrittäisi karkottaa ne aaveet pois, niin se sieltä niinku puuttuu se semmoinen äänensävy. Että jos niinku ihmettelee sitä, että no kyllähän se piti ääntä, mutta se äänihän ei ole niinku sama kuin se semmoinen, että hei lähtekää nyt meneen, että minä nyt tässä puolustan tätä meidän laumaa. Tarkkaavaisuus seuraa kyllä aaveita siinä suhkot. Niin kun, et siinä tulee pieni semmoinen tauko, että kun se lähtee niin kun karkuun, niin se katsoo sen pakosuunnan, että mihinkä suuntaan lähtisin. Mutta sitten kun sä päästät sen irti, niin sitten se aika helposti tai menee sinne kauemmaksi kattelee ja sitten kun se saa sitä etäisyyttä, niin sehän seuraa koko ajan sit, mitä tapahtuu. Ja taas siinä kun sä meet lähemmäksi ja kerrot sille, että hei tule katsomaan, niin sehän tulee katsomaan sen aaveen. Ampumisessa sen verran jää vähän niin kuin, että ei palaa siihen leikkiin enää, että ne ensimmäiset laukaukset, niin se ei enää lähde sitä leikkiä, niin se on 4 siksi, että siinä ei niin kuin pelkoa selkeästi ainakaan ole näkyvissä, että se on hyvin, se jää niin kuin katteleen niitä laukauksia ja